Hyvää iltaa maailma! Elokapina on täällä levillä paikalla, kun tässä mun takana järjestetään tällä hetkellä ison kaivosalan konferenssin juhlaillallista. Ja kuten näette, niin täällä takana on jono ihmisiä, jotka on matkalla juhlaillalliselle juttelemaan, juhlimaan, eli käytännössä verkostoitumaan ja miettimään, että miten houkuteltaisiin lisää kaivosinvestointeja Pohjoismaihin. Me ollaan Elokapinana täällä paikalla tällä viikolla sen takia, että me tiedetään, niin kuin oikeastaan tämän kaivosalan konferenssin ihmiset tietää ihan hyvin myös, että kaivosala ei ole millään tavalla kestävä. Se on epämukava ajatus ja ne ei halua ehkä puhua siitä. Mutta kun tämä on kerran tällainen juhlailta, niin me ajateltiin, että ehkä mekin tullaan juhlimaan. Meitä ei kutsuttu tonne bileisiin sisälle, joten me järjestettiin omat bileet tässä pihalla. Meidän teemana on tällainen farewell to mining industry, farewell to exploitative destructive mining industry, eli siis käytännössä jäähyväiset epäkestävälle tuhoisalle kaivosteollisuudelle, koska sehän on se, mitä nämä kaikki yhtiöt ja kaikki kaivosalan edustajat täällä lupaa tehdä. Voi olla, että ne lupaukset on tyhjiä, mutta ehkä me ollaan tänä iltana toiveikkaita. Jos me nostetaan malja nyt sille, että kaivosteollisuus todellakin lupaisi olla kestävää ja että se pitäisi lupauksensa. Toivotaan. Ja jos mä kerron vähän, että mitä täällä tapahtuu, niin tosiaan ollaan täällä levillä ison kaivosalan konferenssin illallispaikan pihalla. Meitä ei kutsuttu sisään jostain syystä tonne illalliselle, joten me päätettiin järjestää omat bileet täällä. Ja kuten meidän kyltissä lukee selkeästi, mining is pollution and not a solution. Eli tarkoittaa sitä, että kaivosteollisuus saastuttaa, eikä itse asiassa ole se ratkaisu, mitä se väittää olevansa. Tällä alalla puhutaan jatkuvasti vihreästä siirtymästä, joka on hirveän trendikäs termi tällä hetkellä. Ja se tarkoittaisi käytännössä sitä, että kun kaivetaan mineraaleja, niin jotenkin taianomaisesti ilmeisesti meidän yhteiskunnasta tulisi kestävä. Tämä nyt ei ole ihan näin yksinkertaista, ja kaikki täällä kaivoskonferenssissa sen tietää, mutta ne ei halua sitä vapaaehtoisesti tunnustaa. Joten me ollaan täällä muistuttamassa siitä. Mulla on tässä kädessä kuplivaa, maukasta vihreää mehua muistuttamassa siitä, että tämä paikka on täynnä viherpesua. Likainen kaivosteollisuus ei siitä muutu puhtaaksi eikä mitenkään vihreäksi, vaikka sitä kuinka paljon viherpestäisiin. Mutta me ollaan täällä juhlamielellä. Me jätetään jäähyväiset saastuttavalle kaivosteollisuudelle, koska niin tämä kaivosteollisuus lupaa kaiken aikaa tehdä. Ne sanoo, että hei, täällä rakennetaan kestävää tulevaisuutta. Muutetaan käytäntöjä sillä tavalla, että yhtäkkiä ei tule päästöjä ollenkaan. Vesistöt ei enää saastu. Vaikka jostain syystä tuntuu siltä, että aina missä tahansa onkin kaivos, niin siellä vesistöt jostain syystä pilaantuu, kalat kuolee, jopa pohjavesiä heikkenee, mikä on siis ihan suoraan lainvastaista. Mutta tuntuu, että se ei hirveästi paina. Me ollaan sitä mieltä, että sen pitäisi merkitä jotain. Saastuttajan pitäisi maksaa aiheuttamistaan vahingoista. Ja myös siitä me ollaan muistuttamassa täällä. Ja kuten näette, voidaan ehkä vaikka vähän katsoa, mitä täällä ympärillä tapahtuu. Niin, jos mä osoitan tällä mun lasilla, niin näette, että tuolla on jono. Hei, ihanaa! Joo, kaikki on tervetulleita juhliin. Eli täällä on siis näitä kaivoskonferenssiin osallistuvia ihmisiä. He on matkalla illallisella. Jaha, täällä toivotaan, että poliisia kuunnellaan nyt. Kuunnellaan sitten. Hei, kiitos. Onko teillä kaikki tässä paikalla? Ei välttämättä. No ei. Hei, tuuhan sinäkin. Ainohan sun nimi. Joo. Tuuhan kuunteluun. Hei, niin kuin tuossa äsken yritettiin kertoa tuossa hotelliovilla, niin tämä teidän rauhanomainen mielenilmaisu oli
Ei tällä hetkellä täytä niitä kriteereitä, mitä sitä tulee. Ihmiset pelkää, niin kun Loimelle kertoo, että ne pelkää tätä tilannetta. Lisäksi se häiritsee tätä porukkaa, jotka on menossa tänne kutsutilaisuutta. Mä voin näyttää teille paikan tuosta parkkipaikalta vierestä, mistä te voitte osoittaa mieltä sillä tavalla, että se tulee myös kuulluksi, eli ei ole liian kaukana tästä kutsuvieraspaikasta. Kerta, jos te ette sinne siirry, niin me valitettavasti joudutaan poliisina teitä sitten siirtämään. Eikä niin? Otetaan sitten kanssa matkaa ja hiputellaan tuohon parkkipaikalle. Ja voidaan jatkaa siinä tätä rauhaa vasta mieleen. Anteeksi, tuu vähän lähemmäs kutsu. No niin, moi. Elokapina on levillä täällä kaivoskonferenssissa. Mun takana on alkamassa juuri iso kaivosalan ihmisten juhlaillallinen. Kuten täällä taustalla näkyy, niin siellä tosiaan ihmiset jonottaa ravintolaan. He on menossa verkostoitumaan ja miettimään, että miten houkuteltaisiin lisää epäkestäviä kaivosinvestointeja Pohjoismaihin ja tänne pohjoiseen luontoon. Tässä mun takana on myös poliisi, joka tällä hetkellä sanoo, että tää ei ole kuulemma hyvä paikka osoittaa mieltä. Meillä on siis ihan rauhanomainen mielenosoitus tässä käynnissä ja meillä on tällainen hyvä juhlatunnelma tässä. Me ollaan tuotu paikalle juhlapöytiä, joita ei ehditty ihan vielä virittää kunnolla. Mutta toivottavasti pian. Me tuotiin mehua, joka vihreällä värillään muistuttaa vähän sekä mehukattia, mutta ennen kaikkea tänä iltana siitä, että tämä ala, kaivosala, on valitettavasti viherpesua täynnä. Mutta illan teema on kuitenkin se, että me päätettiin nyt, että ehkä me uskotaan. Ei kuulosta kauhean uskottavilta nämä tämän alan väitteet siitä, että ala muuttuu kestäväksi, kun toimia ei näy. Kun jatkuvasti vaikka sanotaan, että päästöjä ei enää saa tulla, vesistöt ei saa pilaantua, että jos jotenkin kummasti kasvihuonepäästöjä ei tulisi enää tältä alalta, niin toistaiseksihan niitä on tullut ihan valtavasti. Mutta tämä konferenssi on koko ajan sanonut, että ei, täällä esitellään tosi kestäviä, hienoja, ympäristöystävällisiä kohteita ja täällä keskustellaan ihan silleen hyvässä hengessä tulevaisuudesta. Niin kai heitä on sitten pakko uskoa. Joten me ollaan täällä juhlistamassa sitä, että kaivosteollisuus on vihdoin viimein luvannut jättää epäkestävät toimintatavat taakseen ja muuttua siis aidosti ympäristöystävälliseksi, ihmisiä kunnioittavaksi, luontoa kunnioittavaksi alaksi. Kippis sille!